Noniin. Tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Ollaan yllätys Ruosniemi Downhill Centerillä ja koko kevät taas rataryhmä kanssa täällä painittu uudistuksia tän mettää. Ja ei kai, ollaan nyt tässä takalenkillä. Tän tuli vähän leveennys tähän kallioon ja tehtiin tommonen seinämä siihen, että maa pysyy siinä ja sitten parannettiin myös tätä seuraavaakin kohtaa täältä. Siinä oli tosiaan ennen semmonen Pauttiaralla 80 senttiä leveä ajosoiro. Mutajuurakko. Niin. Levennettiin sitä nyt metrillä ja tehtiin vähän tommoista seinämääkin tohon samalla. Ja niin on vähän sit kivempi ajaa. Juu. Ja tähän oli kuulemma tarkoitus tehdä vielä hyppyri, että tästä pystyisi ton seinällä vielä hyppäämään, jos semmoseen haluu lähteä. Joo. Se tulee sit avajaisiin mennessä pyritään saamaan. Joo. Se jatkuu sit ton mettää, siellä on tommonen puupermi nykyään ja ennen siinä oli semmonen 20 senttiä korkea, en mä tiedä voiko sitä permiksi sanoo, joku mutka. Joku mutka siinä oli ja nostettiin sitten tollain metrillä tehtiin tommonen puinen permi tohon. Saa aika kovat vauhdit tuolta kun tulee. Joo, nyt ei tarvi polkea vauhtia kesken reitin. Joo. Ei kai. Laitetaan vähän timelapseen pyöriin ja katsotaan millainen tää synty tähän. Näin tehdään. Tänään sattumoisi rataryhmän ajopäivä, niin voidaan pistää nää tekeleet testiin. Juu, koitetaan vähän millaisen nyt sitten uudistukset toimii. Niin, oli täällä nyt toki muitakin uudistuksia, Crazy Frogilla muun muassa ja Freskatti ja loppuvastus ja oliko Karhulla? No on siellä jotain pieniä arvointeja tehty. Mutta Tää on isoin. no tää on isoin, joo. Muut oli ehkä parannuksia, mutta tää on jopa muutos. Joo.
Niin, mitä kuvataan vähän ajamista. Joo, oli semmoset ajelut. Vielä on jonkin verran tehtävää, että saadaan paikat siihen kuntoon, että voidaan avata tää paikka taas yleisölle. Ja katsotaan, jos jaksetaan seuraavista rakennusprojekteista tehdä jotain vastaavanlaisia videoita ja laittaa ne sitten YouTubeen. Mut aika näyttää. Ei mitään, kiitoksia kun katsoitte video ja palataan seuraavalla videolla asiaan.